valmista siihen. Tai... Joo. Joo. Aloitellaan ja nyt tosiaan mennään ihan tämmöisellä peruspläänillä, suunnitelmalla. Puhutaan luonnosta ja ympäristöstä. Ja nyt jos ei tule muita, niin sä saat valita, mikä tehtävä sulle sopii. Tässä on nyt ensin vähän lämmittelytehtäviä, mutta sitten täällä on semmoisia nopeita reagointeja, sitten täällä on kertomisia ja mielipiteitä ja dialogeja. Onko sulla toiveita, mitä sä haluaisit harjoitella? Mulla yleensä on ongelma valintojen kanssa. En No niin. osaa valintaa. Sinne voin valita muuta No mä voin tehtävää. valita sitten, jos Joo. et halua sitä tehdä, niin me voidaan lähteä liikkeelle vaikka tästä ihan lämmittelytehtävästä, ja täällä on muutamia sanoja. Ja valitsen näistä sana, jonka tunnet huonosti. Onko tässä mitään sellaista sanaa, josta olet vähän epävarma, mitä se tarkoittaa? Peltoa, kaikki ihan vähän tuttu. Oja, ehkä vähän vieras mulle. Joo. Onko muita? Oja nurmikko. Joo. Tunturi. Pitääkö kertoa enemmän? Jos muut on tuttuja, niin ei. Okei, joo. No, joo. Sanoit, että niin kuin vähiten tuttuja, mutta onko sulla aavistus, että mitä nämä voisi tarkoittaa? Joo, tietää, mutta se ei ole, en käytänyt niin paljon. Okei. No niin. Kaikki tämä kaikki sanat ovat minulle tuttuja. Joo, kyllä. Okei. No sitten me voidaan lähteä liikkeelle ihan suoraan siitä, että kysy minulta jotakin näistä kolmesta asiasta. Tee kysymys. Joo. Olitko käynyt tunturilla? No joo, kyllä mä olen käynyt tunturilla viimeksi. Nyt en muista, muutama vuosi sitten ystävän mökillä olin siellä. Onko se Olen. tunturi, onko semmoinen mäe ja tämä vuori keskenään semmoinen muoto? Onko se vähän semmoinen korkea, mutta kuitenkin ei ole mäkiä. Kuitenkin semmoinen tunturi, vähän semmoinen korkea. Joo, mutta se on oikeastaan niin kuin Lapinmäki. Eli Joo, se Lapimäki, joo, se niin. vain se Lapille, vain se Niin. Lapissa oleva. Ja joo. Ja kun ne on vähän semmoisia tietyn tyyppisiä, niillä on semmoinen Joo. pyöreä pää. Tai ne on niin kuin vähän erimallisia kuin mäet muualla, mutta kun Suomessa aika vähän on vuoria, taikka ei ole vuoria, Joo. niin, mutta ei nämä tunturitkaan mitään hirveän korkeita ole. Että ne voi olla pieniä tai sitten ne voi olla isoja. Mutta kyllä mä sanoisin, että se on enemmän niin kuin Lapin mäki Joo. tai minivuori. Minipuoli, joo. Ja, mutta no joo. Joo, no pitäisikö mun kysyä? Pitäisikö mun kysyä sinulta jotakin? Jos mä kysyn vaikka tuosta, että onko ojat jäässä jo? Oletko Helsingissä tällä hetkellä? Joo. Joo. Tänään sattui lunta. Onko se No ranta niin. vai lunta? Ehkä jo ojassa pikkuhiljaa jäähtyy. Okei. Ja
Oliko toi lumi niinku lunta vai oliko se sellaista, se on niinku jään ja lumen sekaista? Joo, se voisi olla. Minä näen ikkunasta. Minä en mennyt ulos katsomaan. En ole Joo. varma. Joo. Ehkä pian ojat jäätyy. Voi olla. Joo. Ehkä ne pian jäätyy. Joo, okei. Mä en nähnyt, Turussa ei ollut vielä, mutta oli ehkä vähän pakkasta. Nyt mä katsoin, että on miinuksen puolella. Katsotaan, onko vielä. Pitäisi vaihtaa talvirenkaat autoon. Joo, no ei ole vielä pakkasta, Joo. mutta jostain, joo, yöllä, keskiyön jälkeen pitäisi tulla miinusasteita, tuosta näkee. Niin jos siellä on ollut jo vähän, niin sitten se on ehkä jään ja lumen sekaista. Joo. Moi Remi ja tervetuloa mukaan. Moi. Joo, anteeksi, mä en laittanut aikaisemmin informaatiota, kun mä en ollut ihan varma, voinko mä vielä puhua, mutta te voitte puhua. Joo, tervetuloa mukaan. Joo, kiitos. Puhutaan tänään luonto- ja ympäristöteemasta ja tuossa on Tao, sulla on vielä yksi sana tuossa, niin ehkä sä voit kysyä minulta tai Remialta, tai nyt tuli Mila mukaan myös. Moi Mila. Joo, onko sinulla nurmikko pihalla? Kuka vain voi vastata. Nurmikko. Nurmikko. Kenellä on nurmikko pihalla? Se, jolla on nurmikko, voi vastata. Mä luulen, mulla on tuolla talon pihalla kyllä nurmikko. Ei kauhean hyvä, mutta on sellainen ruohomatto. Asutko sä, Remia, omakotitalossa? Ei, mä asun kerrostalossa. Okei, joo. Onko sinun pihalla ruohoa, nurmikko? Onko vihreä piha? Ei. Joo. Joo. On. Okei, joo. Joo. Se on niinku grass mat. En tiedä, onko Yeah. sitä joku muu. Oh. Mä näin, mutta mä en tiedä nämä sanoa. Joo. Hyvä, ok. No. Saako kysyä? Meillä täällä talo eteessä on tämmöinen on tämmöinen tie, ratikatie sen vieressä. Ratikatie sen vieressä on tämmöinen, onko se nurmikko? Mitä se on? Se tiellä tämmöinen leviää. Semmoinen ruohokaista. Joo, onko No se joo. nurmikko? Joo, kyllä sä voit sanoa, että siinä välissä on nurmikko. Ihan rautatie molemmalla puolella. Joo. Voi sanoa, että rautatien vieressä tai rautatien molemmilla puolilla on nurmikko. Okei, Joo, se on nurmikko. kyllä sä voit sanoa näin ihan hyvin. Joo. Hyvä. Hei, tervetuloa. Sieltä tulee vielä lisää Mila ja Elham. Moikka. Moi. Moi. Niinpä. Tervetuloa ja anteeksi, minä laitoin Kiitos. tosi myöhään informaation YouTubeen, koska minä Niinpä. mietin, että voinko minä puhua vai enkö vielä voi puhua, mutta nyt ainakin vähän tulee ääni. Niin Joo. te saatte hoitaa puhumisen. Joo, mutta meillä on Onko sinulla teema. plussa? No nyt alkaa olla jo ihan ok. Nyt olen jo, olin tosi kipeä koko viime viikonlopun monta päivää korkeassa kuumeessa, mutta eilen ja tänään jo vähän parempi, mutta Hyvä kuulla. ääni on pois vähän. Mutta te saatte puhua.
Tota, niin, luonto ja ympäristö on teema ja me nyt treenataan kirja Sisunautti. Mä voin näyttää tuossa lopuksi sen kirjan etukannen, minkä näköinen se on. Niin tehdään tehtäviä täältä ja Tao on tehnyt meille nyt jo lämmittelytehtävät. Ne on tästä sanastosta ja mennään vähän eteenpäin. Täällä on nyt dialogeja. En tiedä, haluaisitteko te tehdä dialogin. Tässä olisi keskustelu mummon kanssa. Tämä on ehkä vaikea aloitustehtävä. Me voidaan palata tänne dialogeihin vähän myöhemmin. Otetaan tuolta muutama reagointi. Muutama reaktiotehtävä ja sitten mennään kertomiseen ja mielipiteisiin. No, täällä on 8 erilaista tilannetta. Nyt sä voisit katsoa tuosta yhden tilanteen, josta sä haluaisit antaa ihan lyhyen repliikin. Mä voisin ehdottaa tuolta vaikka, jos ehkä Mila tai Elham voisi olla eka, niin löytyykö sieltä sopiva vai haluatteko, että minä ehdotan? Joo. Löysit. Ensimmäinen. Okei. Vaihtoehtoa. Joo, okei. Odotan vähän, mä laitan siihen renkaan ympärille, niin toiset näkevät, että se on varattu. Joo, hyvä. Mitä puhut, mitä sanot tässä tilanteessa? Joo. Moikka, tässä on Elham Khaleti. Minä haluaisin kysyä erilaisista roskista. Viime aikoina minä olen myyttynyt uuteen paikkaan ja minä en tiedä, miten mun täytyy erottaa roskia ja minä haluaisin tietää enemmän hyvä tapa että jota minä käytän ja voisitko auttaa minua sitä? Hyvä. Joo, voisitko auttaa minua siinä? Ja se sana lajitella, eli separate, lajitella, joo, se on hyvä. Ja sitten voisitko auttaa minua siinä, in this case, voisitko auttaa minua siinä? Joo. Tosi hyvä aloitus, hyvä startti meidän tehtävälle. Kiitos paljon. Kiitos. Löysitkö Mila sulle sopivan? Joo, mä odotan numero 6. Okei. Okay. Joo. Ja on koiva, joo. No niin. Hei poika. Älä leikimaan tulitikkyllä. Joo. Koska se on vaarallinen. Mm. Can get, yeah. Ja voi tulla, voi, mitä voi tulla iso fire. Tulipalo.
Joo. tulipallo. Joo. Älä leikki. Kyllä, laita tikut pois, älä leiki Joo. tikuilla. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos. No sit, Remia, löysitkö sinä sopivan, mistä haluat puhua? Numero 5. Joo. Joo, tämä on pelottava tilanne. Mitä sanot? Ole hyvä, huolehdi. Mä näin jotain karema vedessä. Minä ajattelen, että se on myrkyläinen. Myrkyläinen ei ei ah Älä mene, tai Älä mene vedessä. Se voi olla it can bite. Joo, se voi purra. Se voi Pora. purra. Joo. Okei, hyvä. Ja toi, mä luulen, että sä halusit sanoa tässä käärmeen, eikö niin? Näen jonkun käärmeen vedessä. Joo, kyllä. Koska se olisi sopinut ihan hyvin myös se karmea. Se on niin kuin horrible, mutta se oli lähellä se sama sana. Näen jonkun käärmeen vedessä ja ajattelen, että se on myrkkykäärme. Älä mene veteen. Se voi purra. Kyllä, hyvä. Kiitos. No sitten Taolle vielä yksi. Okei, niin sitten 7. Joo. Ootas mä luen sen kanssa ensin ja laitetaan siihen toi raami ympärille. No niin. Hyvä. Joo, te ihan kiva, kun te kiinnostuneet Suomen luontosta. Kun te olette kiinnostuneet Suomen luonnosta ja Suomen luonnosta. Ja täällä ihan lähellä keskustaa on paikan nimeltä Korkesaari. Ja siellä on eläintarha ja ympäristö on se musti maa ja siellä on kaunis luonto luonnolle. Luontopaikka tai kaunis luontoympäristö. Joo, onko toi mustimaa? Mustikkaamaa, muista. Mustikkamaa, no niin, mä Mustikkaamaa, ajattelin, joo. että joo. Onko se sen paikan nimi vai onko siellä paljon mustikoita? Se on paikan nimi minusta, Joo, sitten Mustikkaamaa niin ja sanottiin. Korkeasaari ja Joo. Joo. Mulla on niin kauan aikaa, kun mä oon käynyt siellä. En muista, että mitä paikan nimiä siellä on. ja meriympäristössä, joo. Joo, kaunis luonto. Voi sanoa kaunis luonto ja meri Joo, ympäristö. meriympäristö. Joo, kyllä, hyvä. Okei, hyvä. Hienoa. Mä ajattelin, että mä oon ihan hirveän tylsää lähteä tekemään kirjasta, mutta nyt kun kuuntelen teitä, niin tämä on tosi kiinnostavaa. Tulee nämä tehtävät alkavat elää teidän kanssa. No niin, hyvä. No sitten, täällä on muutama kertomistehtävä.
Eli me ei mennä vielä tuohon mielipiteeseen. Katsotaan, saisinko mä tätä jostakin. Tuolta mä saan sen vähän isommaksi. Joo. Näkyy ehkä tarpeeksi hyvin. Näkyykö? Tässä on kolme sellaista, mistä sä voisit kertoa tarinaa. Miten sä liikut luonnossa? Minkälaisia rutiineja sulla on ja tapoja ja mikä on se motiivi, miksi sä lähdet luontoon? Ja sitten tuossa, kun puhutaan säästä, niin se on semmoinen suosikkiaihe valitettavasti. Mä luulen, että monet ovat kyllästyneet siihen, että aina miksi aina puhutaan säästä. Mutta kerro sun kommentti, mitä sä ajattelet säästä puhumisesta ja millainen sää sinun mielestä Suomessa on. Se ainakin vaihtelee aika paljon. Sitten vielä, jos sulla on tietoa tai ajatuksia tai idea matkailusta Suomessa, mitä sä suosittelisit ja kenelle sä suosittelisit? Mitä sun mielestä Suomessa kannattaa tehdä vai onko täällä joku sellainen, mitä kannattaa käydä katsomassa tai näyttää ehkä sukulaisille, kun he tulevat Suomeen? Voit valita näistä nyt ihan minkä tahansa ja saa sanoa monta. Ei tarvitse, tai siis niin kuin samasta aiheesta voi puhua monta ihmistä. Että jos kaveri puhuu vaikka kohdasta A, ei haittaa. Sinä voit puhua myös. Nyt kuka vaan on ensimmäisenä valmis, niin voi aloittaa. Tässä tehtävässä voi vähän ajatella myös ensin, mutta sitten kun tuntuu siltä, että voit puhua ja nyt saa puhua vähän pidempään kuin tuossa edellisessä tehtävässä. Joo, minä voin puhua säästä. Joo. Joo, Suomessa puhutaan usein säästää, koska en tiedä, mistä puhutaan Suomessa, jos ei puhu säästää, koska ei saa kysyä henkilökohtaisista kysymyksistä, eikä läksä Kiinassa niin tavallista ja kysyä, mitä sinne teet työksi, kuinka paljon sinne saat rahaa, kuinka paljon rahaa sulla saa palkana ja kuinka oliko naimisissa, tai onko sulla lapsia. Minusta tuntuu, että Suomessa ei kannata puhua, ei kannata sitä lehtiä puhua. Ja sitten säästä Suomessa se sää on, vaikka se on neljä vuoteen aika ihan selkeä, mutta kuitenkin talvella on niin pitkää ja kylmää. Ja sitten kesällä on niin lyhyt. Kiinassa meillä 4 vuoden aika niin selkeä. 3 kuukautta talvi, 3 kuukautta on se kesä, 3 kuukautta syksy ja 3 kuukautta kevät. Suomessa on niin pitkä talvet ja lyhyt kesät, siten se tuli selkeästi. Minä en mielelläni puhu säästä, koska se on minulle niin tylsä aihe. Jos ei puhuta muista aiheista, sitten säästää, niin yritän unohtaa. Tai Suomessa kuitenkin niin pitkä talvi. En halua, jos se voi puhua siitä, se tuli semmoinen paha olo, ei tuli paha, ei puhu, tuli tämmöinen negatiivinen tunnelma, koska kuitenkin niin pitkä talvi, ja varsinkin nyt pimeää ja kylmää. Jos puhutaan vielä siitä,
Eikö se tule vielä masennus? Se parempi on unohtaa koko juttu, säästää, ihan keskity oma tekemisiin, positiivisiin energiihin. Energiaan, joo. Pitäisi keskittyä puhumaan vaikka niin kuin jostain positiivisesta asiasta. Positiivisista, joo, asiasta tai ja energiasta. Joka sitten niin kuin, tois, joka tuo positiivista Positiivista energiaa. energiaa, joo. Joo, okei. No niin, joo. Tämä on ihan totta. Ja se on, niin kuin, on varmaan niin kuin tosi paljon sellaisia ihmisiä, joiden kaikki repliikat, että voi ei, taas sataa Joo, vettä ja nyt on räntäsadetta ja onpa kylmä ja mustaa ja kaikkea. Joo, se on ihan totta. Tää. Niin, tämä on mun mielestä, halusin tätä kysyä muilta, Remi ja Milla ja Elham. Oletteko te sitä mieltä, että Suomessa ei kannata puhua työstä tai palkasta tai oletko naimisissa? Tiedättekö, mikä on tavallista Suomessa? Joo, töissä tavallisesti minun tuo kaverit ovat hiljaa, mutta tauolla yleensä me juttelevat töistä tai säästä tietysti tai harrastusta. Mutta kaikki aiheet ovat tosi yleinen. Joo. Hyvä, joo. Mitäs, Mila, haluatko kommentoida? Joo, mä haluan kommentoida, kun mun kommentoi palkaa tai oliko naimisissa. Niin. Koska eikä minä olen varma, että ihmisiä en halua kysyä, kun onko sä olet naimisissa tai ja kuinka paljon rahaa Joo. Joo. palkkaa sä olet. Ja, Joo. Joo. Se on ja. ihan totta, että niin kuin Suomessa se on vähän semmoinen, ei se ole tabu, mutta se on sellainen, että mistä se ei ole, niin kuin, ei ole sosiaalinen normi. Ei saa Joo. normaalisti puhua, kysyä palkasta. Joskus jopa ei saa kysyä ammattia. Ja sitten Joo. tuo oletko naimisissa, niin se on aika harvinaista, että niin kuin Elham sä sanoit, niin tosi Joo. tosi yleisistä asioista puhutaan Joo. tavallisesti työpaikalla. Remia, miltä tämä kuulostaa? Sä et ole Suomessa. Sen privaatti. Niin. Joo, joo. Mä en vielä Suomessa. Niin, miltä tämä kuulostaa sinun mielestä? How it sounds. Onko erilainen sosiaalinen normi? Joo, mä ajattelen, se on erilainen. Joo. Koska on Indiassa on ei sama ei ole sama sosiaalinen ja normaali. Joo. Joo. Joo, mä luulen, että Intiassa puhutaan enemmän. Ehkä voi kysyä ammatti. Voiko kysyä palkka myös? Yes, joo joo. Joo, joo. Eli se on vähän eri kulttuureissa eri tavalla. Ja myös tää on, joo. Mutta kuka ei sano oikea Ahaa, okei. Joo, kukaan ei puhu totta. Kukaan ei puhu totta. Joo, okei.
Kyllä, hyvä. Joo, ja Tao, sä sanoit, että Kiinassa puhutaan palkasta. Onko se myös sama juttu, että ei puhuta totta kuitenkaan? Minusta puhutaan totta, koska se on niin arvostettu, jos sinä tienaat enemmän. Okei. Kuitenkin, joo, siten se arvostetaan sinua, eli se raha, semmoinen mitari, siten yleensä halusi korostaa sitä. Mutta jos hän tienaa paljon, hän yleensä ylpeästi kertoo itään. Okei, joo. Joo. Mä olen joskus ehkä jollain videolla olen kertonutkin, mutta että mun kotona mä olin siis tosi iso, että mä sain tietää, mikä mun isän ammatti on, koska meillä kotona ei puhuttu työstä tai ei puhuttu, nämä asiat oli sellaisia, että ne eivät kuulu kotiin. Että ne olivat sellaisia, että mä tiesin, että isä menee töihin aina ja matkustaa paljon ja muuta, mutta sitten vasta myöhemmin selvisi, että hän on insinööri ja hän rakentaa tehtaita ulkomaille. En mä No, tiennyt sitä. täällä toukokuussa kävi Kiinassa ja sitten veljeni kertoi minulle, kuinka paljon rahaa hänellä on pankissa. Minä ihan halusin nauraa. Joo. Joo. Se Joo. tuntui niin outolta olla Suomessa, kuka kertoo se toiselle, mitä kuinka paljon pankissa hänellä on rahaa. Mutta hän niin ylpeä itsestään, katso kuinka paljon Joo, mulle oli. joo, Ja joo. sitten, joo. Joo, tässä on tosi paljon eroja ja se on hyvä tietää myöskin, Joo. että mikä on sopiva. Hyvä. Joo, kiitos, kiitos. Hyvin sait tuosta Suomen säästä aika paljon ajatuksia lähti liikkeelle. No sitten seuraava kertominen. Kuka on vuorossa? Kuka haluaa puhua? Mä voin kertoa. Joo, minkä sä valitset? Ensimmäinen vaihtoehto. Joo, hyvä. Joo, mä olen tosi kiinnostunut luonnosta ja puistoista. Siksi milloin tahansa minä voin. Yleensä mä menen puistoon kansallisen puiston Espoon vieressä. Minä olen tosi kiinnostunut siitä, koska minä teen tehtää etänä. Ja siksi mun täytyy olla kotona koko ajan päivällä. Siksi se oli tosi tylsä minusta. Ja minä haluaisin muuttaa minun tyntoon. Siksi mä menen puistoon. Esimerkiksi. Kiinnostavat paikat minusta ovat Nuksio esimerkiksi tai Espoon julkinen puisto. Ja minä yritän mennä siihen usein, mutta anteeksi, mutta jos minä en voi mennä arkisiin, tietysti me tulen siihen viikon loppun aikana. Ja siellä mä yritän hengittää syvällisesti ja viihtyy sitä koko ajan. Viihtyä. Viihtyä siellä koko ajan. Enjoy. Joo, joo. Joo, okei. Okay. Ehkä se olisi niin kuin nauttia. Nauttia. Oh, joo, joo. Nauttia. Joo, viihtyä on myös ihan hyvä, mutta ehkä tässä tapauksessa enemmän.
sopii tuo. Okay. Kiitos. Joo, hyvä, kiitos. Ja toi Nuuksio on ihana, kun se on tosi lähellä isoa kaupunkia ja sitten siellä on kuitenkin tällaisia luontopaikkoja, kansallispuistoja. Sitten siellä on vielä muitakin paikkoja, missä voi ulkoilla. Ja, mikäs se oli se? Mä haluan muuttaa mun tunnetta, niin tämän voisi ehkä sanoa toisella tavalla, että mä haluan ehkä niin kuin parantaa mun oloa tai vaihtaa mun fiilistä tai oloa tai toi tunne on tuossa ehkä, koska se tunne on enemmän emootio ja sitten se olo on se semmoinen mood, niin se ehkä sopii siihen paremmin tai mitenköhän voisi vielä sanoa, mä haluan niin, mä ehkä voisin sanoa, että mä haluan saada vähän etäisyyttä töihin, distance, niin kuin etäisyyttä töihin tai jotakin muuta, mutta joo, hirmu hyvä kommentti. Haluatteko muut sanoa, menettekö luontoon siksi, että haluatte vaihtaa teidän moodia, vaihtaa oloa? Onko teillä lähellä paikka, mihin voitte mennä? Joo. Minusta se luonto rauhoittaa mieleen. Joo. Joo, mutta mä menen Lontoossa ja metsässä. Harvoin. Missään tai Lontoon harvoin. Joo. Mä menin harvoin. Joo. Onko sulla joku sellainen paikka, mikä rauhoittaa sinun mieltä? Kotona, kun mä haluan rauhoittaa. Joo. Paikka kotona on parempi mulle, koska asun Helsingissä, Lontoossa tai jo vähän kaukana mulle, Okei, okay, joo. joo, Ei ole luontopaikkoja. mutta kun menimme Valkeakoskissa ja Tampereella, menimme Mitsaa tai Lonto. Joo. Joo. On ehkä enemmän Joo. metsää tai luontoa. Joo, mun kotipaikka on toi Valkeakoski. Mä olen asunut siellä 18 vuotta, kun mä olin nuori. Ja mun mieheni nimi on. Ja. Okei. Ja. Voi olla, että minä Ja. tunnen hänet. Joo. Joo. Menemme Valkeakoskiin. Huomenna. Huomenna. Okei. Joo. No, terveisiä Valkeakoskelle. Mun Joo, isä ja kiitos. äiti asuu siellä. Joo, mä tukkaan sieltä, koska se on hiljasta paikka, joo, Niin, joo. kuin Helsingissä. Se on pikkukaupunki, se on tosi pikkuinen kaupunki. Joo, Joo. luonnosta haluaisin vielä sanoa, että olen kävi Kiinassa, semmoinen isoissa kaupungissa, ja nähnyt paljon ihmismeriä. Olen nähnyt paljon ihmisiä. Mutta kun tulin Suomeen, silloin minusta tuntui, että minä olen muurahainen, yksi muurahaisista. Ja sitten kun olen Suomessa, sitten se ei ole paljon ihmisiä, ja sitten minä ihan, sitten pitää olla, sitten olen luonnossa. Sitten minusta tuntuu, että minä olen iso ihminen, iso kirjaimiin kirjoitettu ihminen. Joo, se on varmasti tosi iso kontrasti ja sitten juuri siinä vaiheessa, mutta ei varmaan, onko sulla vielä enää semmoinen muurahaisen olo?
Kyllä, ihan Kiinassa niin paljon ihmisiä, vaan minä en kestänyt enää. Nyt Kiinassa minä menen ihan syrjien paikalla tai semmoinen rauha, kun tuli paljon ihmisiä, minä pitää väistyä tai ei mene sinne paikkaan, jossa on paljon ihmisiä. Joo. Minusta tottui Suomeen tällaiseen rauhallisuuteen ja Joo. hiljaisuuteen. Joo. Mä olen tottunut rauhaan ja hiljaisuuteen. Joo. Mitäs Remialle ajatuksia tulee tästä? Sä olet ehkä tulevaisuudessa tulet Suomeen. Tuntuuko oudolta? Joo. Joo. Onneksi ensi vuoden mä tulen Okei. Joo. Sitten. Suomeen. Sitten sä Nyt tulet. mä olen tosi kireinen kaupungissa. Koska Dili on tosi elämän touna kaupunki. Mutta mä rakastan matkustaa paljon. On viikonloppuna me menemme yleensä järveen. Dillissä on iso järvi. Se on 20 kilometriä pitkä. On viikonloppuna menemme seillä ja mä rakastan uida. Uida on hyvä liikunta keholle. Joo. Joskus on kesällä, se antaa kylmää Joo. keholle. Joo. Koska Indiassa pitkä aika on kesä, on tosi kuuma. Kaikki ihmiset menevät uimaan järvi. Kaikki menevät uimaan järveen. Ja Järven tai meren. joo, viilentämään, make cool, viilentämään itsensä. Joo, järveen tai mereen. Joo, tiedätkö Remia jo, että mihin kaupunkiin olet tulossa Suomeen? En tiedä. Joo, joo. Ne ovat. Mutta meidän prosessi ei alkaa vielä. Joo. No sitten selviää myöhemmin, niin sitten me voimme kertoa, että onko sinun kaupungissa paljon luontoa, onko se rauhallinen vai onko siellä järviä ehkä. Ja minä tiedän, että Suomi on ja upea maa täynnä luonnonpuita ja Niin. paljon metsää, järviä. Niin, mutta on Ja vähän erilaisia kaupunkeja, niin kuin Mila kertoi, että Helsingissä ei kaikissa paikoissa ole luontoa, että se riippuu vähän. joo, kyllä. Hyvä, okei. No mitäs, onko Mila, kerrotko sä seuraavaksi? Otatko sä A, B vai C? Mä yritän se, Okei. joo. Ja kun puhutaan matkustaa Suomessa, mä haluan mennä Rovaniemen taas, joo. Koska siellä on paljon voitteita. Asioita, esimerkiksi heittää ja minen joulupukki paikkaa ja varsinkin kun lapsini kanssa ja paljon
voitte tehdä. Ja joo, siellä on kaunis kaupunki. Niin on. Rovaniemi, joo. Ja mä suosittelen mun perheelle, että makusta tai onko viisi kauda Joo. Rovaniemellä. Joo. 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 Onko sä olet käynyt Rovaniemellä aikaisemmin? Joo, kaksi kertaa. Joo. Onko sulla jotain erityisiä paikkoja? Oletko sä käynyt Korundissa tai siellä on museoita ja Joo. Joo. siellä on mitä paikkoja sä menet katsomaan? Me Joo. hotellissa Joo. Joo. Roomassa tai onko leivissä, joo. Lady. Mä olen yksi paikka. Onko leivi? Mä en tiedä Joo. sitä. Joo. Joo, okei. Joo, mutta hotellissa olette yötä siellä. Joo. Joo. Joo, joo. Joo, ihana. Joo, ja Mutti. joulupukin paikka, niin onko se Korvatunturi vai onko siellä se joulupukin kylä? Joo, koska toinen kyllä kylässä Joo. mun lapsen lapset mukaan. Okei, okay, joo. Joo, kanssa, joo. Joo, se on lasten kanssa tosi kiva. Joo. Kyllä, hyvä. Okei. Mitäs muut? Haluaisitteko te mennä Rovaniemelle tai oletteko käyneet siellä? Tai jossain toisessa Lapin kaupungissa, että Rovaniemi on isoin kaupunki, mutta siellä on muitakin kaupunkeja. Joo, kävin Lappiissa monta kertaa ja Rovaniemi tuli tutuksi. Se aina sen kautta menee Joo. ja tulee. Joo. Joo. Mistä sä erityisesti oot tykännyt Rovaniemellä? Tai oletko tykännyt? Yöksi, ikä kerran yöksi siellä, mutta vain se lepi menee Lappiin, sinne se kautta aina menee Joo. Rovaniemelle. Joo. Joo. On se joulupukia, mutta tietysti siellä monta kertaa Okei. käy. Oletko istunut joulupukin sylissä? Kyllä, otettiin Totta kuvia kai. heitä joo, Joo. joulupukin kanssa. Ja kun lapsi, varsinkin kun lapset ovat pieniä. Joo. No niin, joo. Otan valokuva. Joo. Mulla on kaksi kertaa. Joo. Okay. Ja ne on aika kalliita ne kuvat siellä, että jos sä itse menet kännykällä ottanut, ei, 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 ei. Mitä Joo. se maksaa? 20 euroa, 40 euroa. Niin. Joo. Paljon, paljon rahastavat siellä. Kyllä. Joo, okei. Okay. No sit meillä on vielä pieni hetki. Mä luulen, että me ei mennä nyt tänne mielipidetehtäviin, koska me tarvitsemme enemmän aikaa. Mutta otetaan yksi dialogi. Yksi tai kaksi. Otetaanpa tämä. Tässä on nyt Murre. Tässä on Murre dialogi. Ja kuka haluaa? Mä laitan nyt tuolta MP3, eli sä kuuntelet nämä, mitä naapuri puhuu. Ja naapuri puhuu nyt tällaista Itä-Suomen murretta. Eli se ei ole ihan superhelppoa kuulla, mutta sun pitäisi vastata tässä, reagoida siihen, mitä hän sanoo.
Ja nyt katso, mikä on tämä tehtävä. Sinun kodin lähistöllä on nähty susia. Mitä tapahtuu siellä? Mikä tilanne? Mikä on susi? Susi on Eläin. eläin. Susi on eläimä. Kyllä, se on Joo. eläin. Joo. Joo. Kyllä. Se on Joo. metsä. Joo. Eli sinun kodin lähellä on susia. Ja susi voi joskus olla vähän vaarallinen eläin. Se voi tulla, jos sinulla on koira, se voi tehdä jotain pahaa. Tai jos on esimerkiksi lampaita ulkona tai jotain kotieläimiä, niin ne voivat olla vaarassa, jos on susia. Ja nyt sä puhut asiasta naapurin kanssa. Eli naapuri. Se nehty susia, se ei välttämättä tarkoita, minä itse olen näin. Joo, ei, sinä Joo, itse et ole joku nähnyt. muu on nehty, joo, tai Joo. Voi olla, yleinen että sä tieto. katsot ehkä sanomalehdestä tai jostakin, Joo. että nyt on nähty. Joku toinen on nähnyt susia. Ja nyt mä nostan tätä vähän ylöspäin, niin kun katsot näitä keltaisia ohjeita, niin ymmärrätkö sanat nyt ennen kuin aloitetaan, niin voit kysyä. Ja sitten meidän täytyy päättää, että kuka on se, joka puhuu tämän dialogin. Kuka teistä haluaa kokeilla, niin saa. Haluaisin Joo, yrittää. sä voit yrittää. Nyt mä jaan tämän screenin vielä uudestaan, että mä otan tuolta tuon äänet. Ja nyt tämän kirjan kaikki dialogit on meidän SoundCloudissa. Täällä on paljon soittolistoja, että jos sä itse haluat harjoitella joskus, niin löytyy kaikki playlistat täältä. Mutta tämä on nyt Sisunautti ja sitten kappale 3 ja dialogi 2. Niin Elham voi aloittaa. Terve. Kuulitse jo, miten kylillä puhuvat? Joo, mä olen tosi pelkään sitä. Kuulitko syystä eilen? Tässä No tuossa oli. Leppävuoran pihalla oli, suojan jäljet oli pihalla ja Virtasen emäntä on kuullut, mitenkä uluvoivat yöllä. Voi harmi, tässä on tosi kamala tilanne. Minä en voi kuvitella, miten minä reagoida tässä tilanteessa. No kyllähän se vähän kauhistuttaa, kun meilläkin on noita kotieläimiä, että mitenkä uskaltaa ulos piäste. Lehdessä sanottiin, että koirat pitäisi nyt kans pitää, vaan siellä sisätiloissa. Olikos teillä koira? Ei, minulla ei ole koiraa. Mutta minä en voi Kyllä minuun vähän pitää. vihaksi pistää, että niitä niin suojella. Tappaavat sitten eläimiä tällä maaseudulla. Uskalla kohta lapsiakkaan kouluun piästä. Joo, mielestäni susien metsäskutuksesta ei ole hieno tekeminen. Se on Voi se onhan on. se noin niin. Mutta onhan nyt sekin varovainen. Joo. Tässä ei ole hieno. Pitää mennä. Ollaan kuulolla. Hyvää päivän jatkaa. Toivon tämä ei tapahtu taas. Toivon, että tämä ei
tapahdu uudestaan? Mitä sä ajattelet, Elham? Voi harmi. Ei, mutta sä hirmu hienosti selvisit, koska hän todella puhui murretta. Mä voin näyttää nyt, mitä hän sanoi. Hän puhui murretta ja sä pystyit reagoimaan ihan oikeastaan kaikkiin. Et tuossa lopussa oli vähän ehkä sä mietit, että no mitäs mä nyt tässä sanoisin. Joo, ihan tosi hyvää työtä, Elham. Kiitos. Joo. Ja nyt kaikki, jos haluatte kysyä jotakin, niin tämä Itä-Suomen murretta puhuu, eli se ei ole sitä ihan, onko Tao? Muistanko mä oikein, oletko sä asunut Itä-Suomessa? Missä? Oletko sä asunut Itä-Suomessa jossakin kaupungissa? Turussa. Raisiossa. Okei, okay. Joo, ei, se on Länsi-Suomi. Länsi. Joo, no ei ole, et ole sitten. Joo, eli se on niin kuin enemmän siellä niin kuin Joensuu tai en ole ihan varma mikä suunta se on, mutta semmoinen niin kuin Karjalan. En ole varma, onko tämä nyt ihan Karjalan murrettakaan, mutta ei ole kuitenkaan sellaista, mitä on niin kuin täällä Uudenmaan alueella tai Turun alueella tai Tampereen alueella. Kuulit sie jo, mitä kylillä puhuvat? Kuulitko sinä, mitä he puhuvat kaupungilla? Ja sitten Leppävaaran pihalla. Suden jäljet. Siellä oli suden jäljet maassa, näkyi. Ja Virtasen emäntä, eli emäntä on nainen, perheen äiti, kuulee, kuinka sudet ulvovat yöllä. Se kuulee suden äänen. Ja sitten on kauheeta, kun meillä on näitä kotieläimiä, ei voi päästää ulos, ei voi päästää ulos niitä. Pitäisi koirat pitää sisällä. Ei ole hyvä idea antaa koirien mennä ulos. Ja Elham, kun tässä hän kysyi, että oliko teillä koiraa, niin sä reagoit tosi hyvin siihen. Ei, mulla ei ole koiraa. Ja sitten siellä oli, että kyllä minua vähän vihaksi pistää, eli olen vihainen, että susia suojellaan. Tappavat sitten eläimiä tällä maaseudulla. En voi kohta päästää lapsia kouluun, pelkään, että lapset menevät kouluun. Ja sitten tämä oli se, Elham, se vaikea, että kerro, mitä mieltä olet susien metsästyksestä. Ei ole hienoa tekemistä, se oli ok. Voihan se olla niinkin, mutta olehan siekin varovainen. Sä vastasit, joo. Voisitko vastata jotain lisää vielä? Esimerkiksi on parempi, jos me pitämme huolta lapsista lisää ja opettimme heille olla enemmän varovainen. Enemmän varovaisia. Varovaisia. Joo. Eli hyvä. Joo, ja sitten tuossa oli vielä tuo viimeinen, että pitää mennä, olemme kuulolla. Eli jos tämä olisi ollut nyt joku kielitesti, jos tämä olisi ollut sellainen, niin sulla on tässä ihan varmasti yli 50% kaikki kunnossa, että se ei haittaa, jos siellä yksi repliikki on sellainen, ja siihenkin sä reagoit ihan oikein. Joo, eli ole varovainen. Joo, kyllä minä olen varovainen. Tämä on vielä parempi. Meidän pitää myös sitten neuvoa lapsia olemaan varovaisia. Okei, hyvä. Se ehkä
tänään, mitä ehdimme, ja mä näytän vielä lopuksi, että tämä on siis tämmöinen kirja, Sisunautti. Sisunautti valtameressä, missä nämä tehtävät on. Täällä on seitsemästä teemasta erilaisia tehtäviä. Ja onko se sisunauti? Onko se sanuta? Se ei tarkoita mitään. Oh. Eikö se ole Joo. sana? Eikö se ole sana? Ei ole oikea sana. Se on vain sisunautti valtameressä. Eli se on vähän niin kuin astronautti ja sitten sisu. Ja kun astronautti saa sisua ja sitten hän alkaa oppia, hän ehkä menee sitten suomen kielen valtamereen, niin siitä toi nimi tulee, mutta ei tarkoita mitään. Se nauti, ei tarvitse nauttiminen, ei ole Ehkä sitä minen. ehkä hän nauttii, mutta enemmän se on astronautti. Okei. Sisunautti. Joo. Hyvä. Hei, ihan kohtalaisen hyvin selvittiin tänään, vaikka mä ajattelen, että ei ole ehkä ääntä paljon. Kello on 9. Lähdettekö iltapuuhin? Yes, kiitos. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Joo, mä olen ihan ok kunnossa. Joo, hyvä. Päivämistä. Joo. Poika. Moikka. Hei hei. Moikka. Nähdään taas. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.